Rauhaa. Enkä tämä nyt sanoisi näin, että vaimo laulaa ja minä yritän laulaa. Ei jää paikkaan. Yhdessä lauletaan. Ja lauletaan teille yksi espanjan kielen laulu. Tässä jatkuu tämä lähetyskokous ja tietysti espanjan meitä lähellä sydäntä ollaan 35 vuotta suurimmaksi osaksi siellä pakentaneet. Ja tässä laulussa sanotaan näin, että tulin etsimään sitä, mikä on ylhäältä. Tulin etsimään Jumalaa. Ja tulin etsimään sitä salattua elämää, joka on Kristuksessa. Sitten kertoisekin sanotaan, on elämä, joka on salattua elämää Kristuksessa. Ja sitä minä haluan, hän on minun pelastaja. No niin. Olavi sanoi, että no niin. Mä sanoin kerran semmoisen säännön, että aina kun sanoo no niin, niin lähetykselle 1 euro. Koska me oltiin yksissä häissä kerran, ja tämä, joka juonsi sitä tapahtumaa, niin se joka kerta sanoi no niin. Niin se tuntuu aika jännältä. Meillä on mukaan vaikea, kun pitää tulkata jotakin suomalaista, ja se sanoo, että no niin, niin mitenkä se tulkkaa? No niin, sanoo läpivaa. Ja
Tämähän uskon elämähän vakava asia ei ole. Mutta kyllä tässä tapahtuu mukaviakin asioita. Ja kerropa ne Marketta jotakin ensin, mitä sä tuumasit, kun mit Espanjaan lähti. Se oli ihan kauhea ajatus. Ja kun Olavi sanoi, että Jumala on puhunut, että lähdetään Espanjan lähetystyöhön, niin kyllä mä lähtisin itkeen ja itkin monta päivää. Koska ei ollut mitään sellaista lähetyskutsua minulla. Ja sitten kun ihmiset on kysynyt, että onko sulla lähetyskutsu tullut, niin minusta ei ole sen kummempaa tullut, mutta kun me ollaan mennyt naimisiin ja mä oon silloin sanonut, että tahdon, niin minä tahdon. Olla tukena siellä, missä voi. Ja yhdessä sitä työtä on nyt tehty. Ja sitten alussa, kun me menimme, lapset oli 9 ja 8 vuotiaita. Nyt on kummakin 40. No oli tarkoitus, että opetan sitten lapsille suomea, siis koulua siellä kotikoulussa silloin. Ja sitten siellä meidän kehittyössä ruvettiin sitten pitää sitä koulua, kun he oli niin kuin Suomessa käynyt. Toinen oli käynyt eka ja toinen oli käynyt 2 vuotta, niin se taisi olla. No mitä siitä tuli, kun äitini rupeaa opettamaan, niin sehän meni ihan leikiksi ja ne vaan pelleili. Ja minä rupesin itkeen, että ei tästä tule mitään, kun kuitenkin olisi pitänyt Suomeen lähettää sitten näitä tietoja tästä opiskelusta. Ja sitten me päätettiin jo, kun me menimme syyskuussa, niin muistaakseni jo lokakuussa sitten lapset pistettiin siellä espanjalaisiin kouluun, mutta kun he ei ymmärtänyt yhtään mitään, ja ei yhtäkään sanaa, että osaan espanjaa. Ja kuitenkin meidän työyhteyteen tuli Sami Varis, Jumalan johtajakin, että hän oli niin kuin tavallaan meidän kolmas lapsi. Hän oli niin ihana sellainen tulkki ja lasten kaveri ja leikkikaveri ja kaikki kaikkiaan. Ja hän sitten meni aina välitunnilla sinne kouluun tähän niin kuin kertovanelle espanjalaiselle lapsille. Ja koska meidän lapset oli ihan valkoinen tukka, niin kaikki juoksi niiden perässä koko välitunnin ja olisi halunnut pirata tukasta kiinni. Ja sitten Samin piti kirjoittaa meidän Basile ja Outille semmoinen paperilappu, mihin kirjoitettiin sitten espanjaksi, että dejame paz, jätä minut rauhaan. Että ne sai näyttää sitä lappua sitten niille lapsille, että jätä minut rauhaan, koska oli kauhean tilanne, kun ei pystynyt mitään puhua ja kaikki olisi halunnut tuolla lähellä. Mutta siitä se vaan alkoi eteenpäin menee. Ja kerropa joku pieni kurinpito toiminnan. No se oli yksi semmoinen juttu, kun siihen aikaan annettiin vielä lapsille piskaa, jos ei toteudu. No. Sitten Pasi oli tehnyt jotain juttuja siellä kavereiden kanssa, koska me asuimme siellä kylällä, missä oli tosi paljon koulukavereita. Ja ne on hirveän kivoja espanjalaiset lapset ja ne leikkii ja tulee. No sitten Pasi ei ollut tullut kotiin muistaakseni siihen, että kun sovittu, voisi tehdä kokoukseen toiselle paikkakunnalle. Ja sitten, että nyt minun on nyt annettava semmoinen piiska. Ei voisi saada, koska täällä Suomessa ei saa piiskasta ja kova. Niin että nyt pitää antaa kyllä vittaa, että sä muistat seuraavan kerran nämä sopimukset. Ja no eihän ollut vittaa, mä lähdin sinne pihalle etsimään, että olin polkupyörän oikein. Näin, että mä jätän sitä puuta, mistä olisi saanut pikkusen piiskan. No ei löytynyt mistään ja kulin pitkin katuja ja sitten tulin sisään ja sanoin Pasi, ei löytynyt nyt kuule piiskaa. Ja se piiska onkin tänne antamaan. Joo, kiitos Jumalan. Joo, näin se on. Mutta kiitos Herralle. Tyttö on ollut nyt yli 5 vuotta siellä Espanjassa niissä työkohteissa, jotka silloin aloitimme ne lapsi- ja nuorisotyössä. Ja kun he menivät sinne reilu 5 vuotta sitten miehensä kanssa, niin joku sanoi sinne, että siellä ei tänne mitään lapsityöntekijää tarvita, kun ei täällä ole lapsia. Siellä Torrellian seurakunnassa ei ollut lapsia silloin. Mutta eikö sitä silloin juuri tarvita, jos niitä ei ole? Ja kiitos Herralle nyt kaikissa kerroissa ja aina muissa on nyt sen lähemmäs 100 lasta. Yksi kerho on semmoinen, jossa kaikki kerholaiset on marokkolaisia poikia. Ja niitä on semmoinen lähemmäs 20, jotka käy sinne. Ja ne on alkanut ne kerhot, ne oli silloin semmoinen vähän toisella kymmenellä. Nyt ne on 7-18, eikä niitä saa pois sieltä millään.
koko kesän kunnortia ja kerrotaan koulutuloppupysäytyksessä. Keväällä sanotaan, että syyskuussa aloitetaan. Ja kun syyskuussa aloitetaan, niin pojat on oven takana odottamassa. Kiitos Jumalaa. Minulla on tuolla muutamia kirjoja tuolla sivupöydällä. Ja tämä on hyvä tarjous nyt. Ne kirjat ei maksa mitään. Saat ottaa yhden kirjan ihan ilmaiseksi. Mutta jos haluat panna, voit panna vapaaehtoisen maksun. Ja se maksu menee. Meillä on sellainen pieni diakoniatili siellä Espanjan työssä, josta me autamme ihmisiä, jotka on taloudellisessa vaikeuksissa. Espanjassa on ollut suuri työttömyys, joka on vähän helpottanut. Pahimmillaan se oli 6 miljoonaa työtöntä. Nyt ei ole enää vähän yli 4 miljoonaa. Ja monet ihmiset olivat, että heillä ei ole minkäännäköisiä tuloja, ei ole mitään työttömyysturvaa, osa on laittomasti maassa ja niin poispäin. Me olemme auttaneet erästä uskon tullutta arabisisarta. Olemme sitoutuneet maksamaan osa hänen vuokrastaan. Ja sitten tämmöisiä muita hätätilanteita on, niin tuolta tilitestään autetaan niitä, että mitä sinne laitatte, niin se menee siihen tarkoitukseen. Mutta vaikka täältä mitään, niin saa ottaa yhden kirjan sieltä. Eikö hyvä tarjous? Se on vaikea mennä panna paremmaksi. No tietysti, jos mä maksan pitoisen sulle, että otan meidän kirjan, se olisi vielä parempi tarjous. Niin, mun täytyy myöntää, että mä en ole mikään lähetyksen erikoisihminen. Siinä mielessä en koe itseäni erikoisesti lähetyssaarnaajaksi, vaan Aamoksen kirjassa, kun se on eräs Raamatun paikka, jonka mä oon soveltanut niin kuin itseäni. Ja siellä sanotaan näin, että joka kuvaa tavallaan mun kutsumista, niin en ole profeetta, vaan peltomies. Ja jos on peltomies, niin siihen kuuluu monenlaista hommaa. Siinä pitää ensiksi nyviä kannot irti ja kyntää maata ja sitten pitää kylvää. Ja jos hyvin menee, niin voi saada jopa niittää. Ja niin mä oon kokenut oman kutsumukseni, että siinä on monenlaista työtä ja vaihetta. Tähän vaihetta niin monet uskon, että kaikilla muillakin. Ja ajattelin tänään tätä kokousta, niin äänetään hyvin tällainen henkilökohtaisesta perspektiivistä. Mutta mielessäni on tämä Jesajan kutsumus näkyy täällä Jesajan kirjan 6. luvussa. Siinä näyssähän Jesajalle hän paljastuu 3 asiaa. Ensinnä hänen oma syntisyytensä ja sitten kansan syntisyys, joka häntä ympäröi. Minun on saastaiset huulet ja kansa, jonka keskellä asuu, silloin saastaiset huulet. Ja sitten myös tässä on sovitus. Katso, tämä on koskettanut sinun kuulijasi, Jesaja 6 ja 7. Sinun syyllisyytesi on poistettu ja syntisi sovitettu. Sitten kuulimme Herran äänen sanovan, kenet minä lähetän, kuka lähtee meidän puolestamme. Minä sanoin, tässä minä olen, lähetän minut. Ei vaan tässä yhteydessä, vaan muutenkin. Mä olen tullut uskossa 45 vuotta, se on pitkä aika. Ja kun aikaa kuluu paljon, niin siinä on yksi suuri vaara. Ja se on se, että tottumus turruttaa. Tottumus turruttaa. Me totumme olemaan uskossa ja alamme pitämään asioita itsestään selvänä. Ja sen takia olen rukoillut ja joskus ei vaan rukoillut, vaan miettinyt ja ajatellut, mikä on tämä ydin. Ja oikeastaan meidän kaikkien pitäisi nyt yhtäkkiä tässä avautua ihan kaikkisuus. Meidän pitäisi kaikkien niin kuin tajuta, että tuossa aukeaa ihan kaikkinen kadotus ja me olemme matkalla putoamassa sinne,
ja yhtäkkiä tulee verinen käsi, joka nostaa meidät siitä ylös. Vasta silloin me sen oikein ymmärtäisimme. Ja mä sanon, että on kaksi paikkaa, jossa lunastus ymmärretään täydellisesti. Vain kaksi paikkaa. Ja se ei ole teopoliittisen teologinen opisto, eikä se ole mikään muukaan teologinen opisto, vaan kaksi paikkaa, ne ovat helvetti ja taivas. Siellä ymmärretään, mitä tarkoittaa evankeli. Ja siellä se osataan arvostaa siihen asemaan, mihin se kuuluu. Ne, jotka ovat taivaassa ja ymmärtää, ne laulavat Karitsan ja Moosiksen leirteen. Ne, jotka ovat helvetissä, pyytävät, että menkää kertomaan muille, etteivät joutuisi tähän maailman paikkaan. Ja se pitäisi jollakin tavalla päästä niin kuin ymmärtämään. Minulla itselläni tausta on myös, niin kuin monilla muilla, alkoholia, huumaavia lääkkeitä ja ynnä muuta 13-vuotiaasta pojasta 24-vuotiaaseen asti. Mutta pelastuksen hetkenä vuonna 1972 kysymys ei ollut näistä. Jumala armossaan antoi minulle todella syvän synnin tuntua. Ihan ei synnin tuntua, vaan synnin kauhuun. Yhtäkkiä tajusin, että Porin sairaalassa että mä olen kadotettu ihminen, Jumala on olemassa, kadotus on olemassa ja minä olen kadotettu ihminen. Se ei ollut oppi eikä se ollut sanoja, vaan se oli kokemus. 3 päivää olin niin syvässä synnin tunnossa, että en puhunut kenellekään mitään sen takia, että koin, että jokainen sana, joka mä sanon, se on synti ja mä en osaa puhua eikä tehdä muuta kuin synti. Ja siihen tilaan sitten sain ymmärtää Jeesuksen, en alkuun sitä tajunnut ja ymmärsin Jumalan arvo. Kiitos Jumalalle. Ja silloin oli siis kysymys vain siitä, että olen syntinen. Se, että synti ei ollut alkoholi, huumeet eikä rikokset, ei ollut se synti. Synti oli se, minkälainen minä olen. Ei mitään mä oon tehnyt, vaan minkälainen minä olen. Minä olen syntinen mies. Vaikka en olisi tehnyt mitään näitä, niin kuitenkin olisi ollut samassa tilassa. Ja se oli ensimmäinen tärkeä ja se oli tosi tärkeä kokemus. Se on merkannut monta asiaa. Ensinnäkin juuri se, että mistä evankeliumin työssä on ensisijaisesti kysymys. Ensisijaisesti siinä on kysymys saada kertoa evankeliumi ihmisille, jotka eivät tunne evankeliumia. Se on niin yksinkertainen, mutta se on aina ja tulee aina olemaan hyvin. Ja toiseksi se merkkasi sen, että mitä on synti ja mitä on maailma. Oli ollut hyvin väliä kaveri ennen sen suhteen, mutta uskon tuudessa, musta tuli vähän tiukka piko. Ja mä sanoisin, että parempi on olla tiukka piko kuin löysä piko. Jos löysä piko menee silmille, niin siinä voi ajaa vaikka päin seiniä. Mutta jos on tiukka piko, niin se pikkusen se kiristää joskus. Mutta kyllä se sinne sitten meni oikeaan mennä suhteeseensa. Mutta se oli ensimmäinen tärkeä ja se on mulle ollut. Olen ollut seurakunnan työssä ja Kokkolassa 10 vai 9 vuotta. Ja mä jossakin muissakin seurakunnassa aikaisemmin, niin koko ajan ytimenä on ollut tämä evankeliumi syntisille pelastukselle. Ja tietysti toinen tärkeä, tässä välissä tuli tietysti tärkeä tämä, että eksyin tuonne kiinniölle ja sain suorittaa tämmöisen kaappauksen, sieppauksen. Sain hyvän vaimon ja hyvän työtoverin. Se on muuten äärettömän kallis asia. Meillä ei ole tarvinnut tapella keskenämme kovinkaan paljon, vaan me saamme taistella yhteistä vihollista vastaan. Ja se on niissä oloissa todella oleellinen asia. Ja en ole koskaan aikaisemmin kokenut, että olisin aina halunnut tukea lähetystyötä, mutta en ole koskaan kokenut,
että minusta olisi lähetystyö. Ei vähän tarkoittanut, vaan koskaan sellainen asia. Ja se sen takia, että mä katsoin, että mä oon niin paljon suomalainen juntti, että minä en opi mitään kieltä ja musta ei ole olemaan jonkun muun kulttuurin keskellä. Olin kyllä nähnyt maailmaa, olin nuorena poikana merillä ja näin merimiehenä ja näin meripaikkoja, mutta voin olevasi perisuomalainen suomalainen mies. Joku on kyllä edellyttänyt, mä joskus pitämään romaanina, ja se on valtava asia. Mutta vuonna 1986, 1985 vuodella, Kokkolan seurakunnassa meillä todella hyvää aikaa, todella voimakasta herätyksen aikaa. Kasvoimme sen vuoden aikana 75 ihmistä. Eli ne oli maailmassa uskon tulleita. Ja yhtäkkiä oli valmistautumassa kokoukseen, mulla on muutama sellainen kokemus, jossa mä oon kokenut, että ihan realistisesti ja konkreettisesti, että pyhä henki tulee siihen vierelle. Ja olin siellä hiljaa rukouksessa työvuoneessa ja tunsin, että nyt taas se sama hengen läsnäolo tuli erikoisella tavalla ja hiljennyin siihen, että mitä on asia. Ja olin hiljaa ja yhtäkkiä silmän räpäyksessä yhä 100-prosenttisella varmuudella ymmärsin ja pyhä henki ei vähän puhunut, vaan avasi millä hänen meistoja. Se oli sillä hetkellä. Täysin sen. Pikkusen taustaa ja kerrotaan mä sen takia, että ehkäpä Jumala jollekin puhuu. Tuolla herätyksen aikana siellä Kokkolassa olimme tukeneet lähetystyötä vähän sinne ja tänne, mutta meillä ei ollut omaa sellaista, johon me saisimme keskittyä. Ja minä tunsin sellaisen kaverin, ehkä joku tuntee, Markus Hämäläinen, tunteeko joku? Hän on lähetyssaarnaajan, pelastussaarnaajan ja lähetyssaarnaajan poika, joka on kasvanut nuoruudessa Brasiliassa, puhuu hyvin portugalia, espanjaa ja englantia. Laulaa ja puhuu hyvin. No kun minä tunsin hänen mähtöön, että siinähän meillä on valmis lähetyssaarnaajan, mutta kun vähän rahaa tilille ja pannaan mies asialle ja sanon Markukselle, että lähdetään, me halusimme vanhemmistamme rukoille, että haluaisimme aloittaa työn jossakin, missä työtä ei ole vielä, jossa ei ole mitään seurakuntaa, eikä näin. Ja Jumala puhui meille, että se on Eurooppa. Ensiksi meille saimme sydämelle, että Eurooppa tarvitsee lähetyssaarnaajia. Ei Afrikkaan, eikä johonkin muualle, vaan tänne Eurooppaan. Ja siinä ei muista mitä kautta sitten tuli, että Espanja tarvitsee. Tiesimme, että siellä on vähän seurakuntia, vähän uskovia. Ja niin sitten saimme Espanjan sydämelle ja tämän Markuksen, otimme hänen yhteyttä ja sanoimme, että lähdetään tekemään sen jokin tutkimusmatka tuonne Espanjaan. Emme puhuneet hänelle mitään, että ajatuksena on hänet lähettää sitten. Ei se puolta sanaa. Ja lähdetään vaan käymään tuossa mulle tulkiksi ja tutkitaan. Ja niin mentiin matka Espanjaan. Me mielenkiintoinen tapahtuma, menimme junalla Manilista ja sinne Baskimaalle pohjoiseen ja siellä oli sellainen vauvo-osaste, jossa sai 6 istua ja siinä luki, että tupakanpoltto kielletty ja nämä espanjalaiset pani tupakaksi. Markus aukasi heti sen ikkunan siitä ja hän ei paljastanut millään tavalla noille espanjalaisille, että hän osaa espanjaa. Puhuttiin vaan suomea keskenään. Sitten Markus sanoi mulle hiljaa siinä, että koko ajan haukkuu tuossa meitä, että jos ei ole ulkomaalaisen patolta ikkunan kohtakin, niin annetaan turpaan. Ja minä ihmettelin Markusta, että miksei se puhu niille, ettei se vaan oli niin kuin ei olisi ollenkaan ymmärtänyt. Ja taas panin tupakaksi ja Markus taas aukasi ikkunan ja taas ne haukkuu meitä kovaa. Ja minä ihmettelin, että minkä takia se niille paljasta, että hän ymmärtää kaikkea. Välillä vaan mulle tulkkasi, mitä ne miten ne uhkailee siinä ja puhuu pahaa meistä. Mutta sitten kun tultiin Bilbaoon, Markus otti yhtäkkiä sieltä Johanneksen evankeliumin ja yhden kasettinsa, joka oli espanjalaisia lauluja. Ja
ja sanoi heille espanjaksi, että kiitos hyvästä matkaseurasta, että Jumala siunatkoon teille. Olisin tämä nähnyt niiden naaman, kun ne täysin tämän kaikki ymmärtävät, mitä he vaan puhuu. No niin, me tehtiin Markuksen kanssa matka. Ja ajatuksena oli tämä, niin kuin sanoin, mutta sitten yhtäkkiä siellä mun työhuoneessani Jumala ilmestyi ja sanoi, se ei ole Markus, vaan se olet sinä. Ja siitä paikasta lähdin Ari Mannista, joka oli seurakuntamme toinen työntekijä, hänen luokseen sanoi, että Ari, kuule, minun aikani Kokkolassa on loppu, me lähdetään Espanjaan. Ari sanoi pikkuisen, että rauhoitu vähän, ja keskustellaan nyt vähän, mistä on kysymys. Mutta ei mennyt monta kuukautta. Pakkasimme laukumme ja sitten perheenä lähdimme Torvion kaupunkiin, jossa ei silloin ollut aikuinen, siellä oli silloin noin 30 000 asukasta, nyt siellä on noin 110 000 asukasta. Ei ollut ainuttakaan evankelista seurakuntaa koko kaupungissa, vain katolilainen kirkko. Ja pikkusen taustaa. Espanjassa oli silloin noin vähän paljon 30 miljoonaa asukasta. Espanjan helluntai-herätykseen kuului 3000 jäsentä silloin. Olimme työntekijäpäivillä ja konferenssissa, se oli tämmöisessä juhlasalissa suunnilleen kuin tämmöinen, ja me kaikki mahduimme sinne ihan hyvin ja jäi tyhjiä penkkejä. Niin pieni oli silloin Espanjassa helluntai-herätys. Ja tänä päivänä siihen kuuluu vähän yli 30 000 jäsentä helluntai-herätykseen, että se on kasvanut. Mutta tosiasia on se, että espanjalaisilla se ei ole niin paljon kasvanut, vaan se on kasvanut sen valtavan muuttoliikkeen seurauksena, joka alkoi, kun Espanjassa alkoi voimakas nousukausi. Kaikkialta Etelä-Amerikasta, Ecuadorista tuli noin 800 000 ihmistä. Ja muista Boliviasta, Etelä-Amerikan maista, Romaniasta tuli pelkästään 800 000. Espanjan väkiluku kasvoi lyhyessä ajassa muutamalla miljoonalla ihmisillä, jotka ryntäsi sinne Espanjan työhön. Ja paljon tuli uskovia ja seurakunta kasvoi heidän myötänsä. Mutta kiitos Jumalalle. Niin kuin täällä veli sanoi, joka lauloi täällä alkuun, Jumala valitsee sieltä kurjimmasta ja Espanja ei hirvittävää huumeaikaa silloin, kun menimme sinne heroini tappoi ihmisiä, AIDS levisi siellä kuin syöpä. Meillä oli semmoinen huumekoti silloin, siellä hoidimme näitä kavereita. Lähes 100% kaikilla heillä oli AIDS. Lähes 100% kaikki heistä ovat kuolleet, koska silloin ei ollut vielä näitä lääkkeitä. Mutta muutamat uskovat saivat sydämelleen ja auttaa heitä ja syntyi Remaali ja Reto, joissa tänäkin päivänä on noin 5000 poikaa ja tyttöä kummassakin heistä. Ja satoja on tullut uskoa heidän työnsä kautta. Meidänkin seurakunnassa siellä uskoa tulleita on useampia, jotka ovat siellä kokeneet pelastuksen. Ja kiitos Jumalalle. Sen kautta Jumala on ilmestynyt monille perheille. Aina nämä huumeiden käyttäjät ei tullut uskoon, mutta tunnemme monia, joissa perheet tulivat uskoon. Kaveri kuoli ja tauteihinsa, mutta isä ja äiti ja muita kohtasi pelastuksen ja Jumalan armon. Tällainen oli tilanne, kun aloitimme siellä Torreviehassa työn. Työn avasimme, vuokrasimme välittömästi sellaisen pienen alakerran, jonka aloitimme pienen remontin. Ja sitten jaloimme kaikki naapurit täyteen kutsuja, että tervetuloa avajaiskahvi. Tänne on tullut evankeelinen seurakunta. Ja meillä oli siellä kuppeja paljon valmiina avajaistilaisuuteen. Paikkakunnalla oli silloin yksi suomalainen yrittäjä, jolla oli espanjalaisia työntekijöitä, kymmenkunta ja toista kymmentä ehkä. Ja tuon meidän avajaistilaisuutemme tulivat kaikki hänen työmiehensä sen takia, että hän antoi heille käsin, että nyt on työaika ja sinne on pakko mennä. Ketään muuta ei kyllä tullut naapureista, mutta hänen työmiehensä tulivat kaikki. Pomo käsin. No, kiitos Jumalalle.
Mutta siitä aloitettiin ja pidimme jaoimme kymmeniä tuhansia traktaatteja. Viikonloput olimme suunnilleen öitä myöten siellä kävelykadulla. Ja jano oli silloin valtava. Se herätti todella paljon kiinnostusta, kun ihmiset eivät tienneet, mitä on evankeliumi, katolilaisen kirkon ulkopuolinen kristillisyys. Ja joskus koko se käteen kavelumia tullut tukkeutunut, kun ihmiset kerääntyi meidän ympärille, kun Sami Varis lauloi, hän osasi hyvin laulaa flamenkotyylisiä hengellisiä lauluja. Ja ihmiset kerääntyi siihen meidän ympärille. Ja joskus poliisit tulivat avaamaan tietä, että emme tuki koko sitä käytävää. Ja kiinnostus oli todella syvä. Ja kiitos Jumalalle, vaikka me olimme niin avuttomia, että kieltä ei osattu muuta kuin Buenos Dias ja Buenos Noches ja joku muu sana. Mutta Herra merkkasi sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Jo ensimmäisenä talvena tuli ihmisiä uskoon, muun muassa nunna, joka oli 20 vuotta ollut luostarissa, lähti sieltä pettyneenä, tuli kokoukseen, me antoi elämänsä Jeesukselle ja kastettiin ja tuli seurakuntaan ja on tänäkin päivänä uskossa, 30 vuotta sen jälkeen. Kiitos Jumalalle. Ja se on se, mikä on se yhden lähetystyön ydin. Ja me periaatteena me on ollut aina niin kuin olemme sen jälkeen avannut työn Pilarilla Oranelassa. Ja sitten Särkän Mikan kautta me tuli hänen kanssaan siellä Alboranissa ja sitten Rohaliksessa ja nyt on avattu sitten siellä San Javierissa työpiste. Mennä sinne, missä evankeliumi ei ole, jossa ei ole vielä seurakuntaa. Kun Raamattu sanoi siellä, että evankeliumi pitää julistettamaan kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Milloin evankeliumi on mennyt kaikille kansoille? Sanotaan, että jos tuonne pantaisiin avaruuteen isot ämyrit ja sieltä huudettaisiin koko maailmalle, että tehkää parannus, uskokaa evankeliumi, ottakaa Jeesus vastaan ja koko maapallo kuulisi, niin olisiko se sitten, että nyt on kaikki kuullut ja nyt Jeesus tulee? Vai mitä se tarkoittaa? Skupan Petersen erässä kirjassa viimeisten aikojen merkit sanoo, vai tarkoittaako se sitä, että jokaiselle ihmiselle henkilökohtaisesti kerrotaan Jeesuksesta ja sanotaan, että nyt sun pitää antaa elämäsi Jeesukselle ja tehdä parannus. Sitten kun kaikille 6 miljardille ihmisille se on tehty henkilökohtaisesti, sittenkö kaikki ovat kuulleet evankeliumia? Ja hän sanoi, se ei toteudu koskaan. Että se näin olisi kerrottu henkilöstä kaikille. Mitä se tarkoittaa? Ja minä ymmärrän, että tässä Skupan Petersen sanoi sen oikein. Se tarkoittaa sitä, että jokaiseen kansaan on syntynyt kansallinen seurakunta, joka evankelioi omaa kansansa. Silloin evankeliumi on mennyt kaikille kansoille. Ja se on lähetystyön periaate. Sytyttää lamppu sinne, missä on pimeää. Ja se ei saa olla se lähetyssaarnaajan varassa. Hän menee ja sytyttää, mutta kun hän lähtee, valo täytyy jäädä. Ja se on päämäärämme ollut kaikissa paikoissa, joissa me olemme työn aloittaneet. Olemme aloittaneet siellä, missä ei seurakuntaa ole, että sinne syntyisi seurakunta. Se on se ydin, se on se päämäärä, se on se pääkohta. Nyt olemme olleet yli 20 vuotta Pilarilla Oranelan pienessä kaupungissa, jossa silloin kun me menimme Torrevihassa nyt Andreas on tekemässä työtä ja sen seurakunnan jätimme jo toisten vastuulle. Nyt ensi kuussa meillä on seurakunnan kokous Pilarilla Oranelassa, jossa olemme 10 vuotta nyt tehneet työtä, jossa päätetään, asetetaan vanhemmisto ja espanjalainen työntekijä meidän tilallemme, ja me olemme vapaa. Halleluja! Kiitos Jumalalle. Se täytyy olla se meidän ytimemme ja päätarkoituksemme. Ja siinä on todella tärkeää tehdä asemassa meidän kotiseurakuntamme Kokkolan baptistiseurakunta. Nämä 30 vuotta he ovat olleet meidän rinnallamme tavalla ja toisella. Ja kun ensimmäisen kerran lähdimme
Kokkolassa ennen uskoon tuloani oli sairaalan ja sairaalan johtava lääkäri Sven Nyman, ja minä olin silloin vaimon teillä, ja välillä me vähän otimme hänen kanssa yhteen, että pitääkö mulle antaa pillereitä vai eikö pidä antaa. Ja sitten minä tulin uskoon. Eräänä päivänä sitten uskoon tulon jälkeen menin käymään kotikaupungissa, niin olin ollut jo pari kolme vuotta uskossa. Ja tämä Sven Nyman, tämä lääkäri, tuli minua siellä kadulla vastaan. Ja minua niin hävetti, meillä oli siis todella kovia yhteydenottoja ja kaikkea, että välillä siellä sairaalassa oli täys katastrofitilanne. Ja moni hävetti, että mä ajattelin, että mun täytyy mennä toiselle puolelle tietä, kun mä näin, että se tuli ja lähdin vähän niin menemään näin toiselle puolelle, niin tämä Sven tuli perässä mun kanssa, että mua kohti ja sanoi, että hei Olavi. No mä tietysti heti hätäännyin ja sanoin, että no kuule Sven, mä haluan pyytää sinulta anteeksi, että mä oon tullut uskoon, että Jeesus on mun pelastanut. Hän tein, mitä tämä Sven sanoi. Hän piti mua kädestä kiinni. Kiitos Jumalalle, Olavi, 3 kuukautta sitten minä olen saanut saman arvon. Ja kun lähdimme sitten Espanjaan, hän oli siellä lähtötilaisuudessa ja hän sanoi sanat, jotka ymmärsimme. Lähetys saadaan ajattelun vasaran päähän. Ja seurakunta on se varsi, joka sitä päätä heittää. Se on valtava totuus. Näin se on. Seurakunta on se varsi, joka sitä päätä heiluttaa. Mä oon nähnyt Espanjassa monia suomalaisia, jotka tulee kunnon palmut ja me kauniit hiekkarannat ja paljon aurinkoa ja valtava lähetysnäky ja joku työttömyysraha saatavana, niin he olivat sinne lähetystyöhön. Mutta jos ei ole seurakunnan lähettämänä takana, se ei toimi. Vaikka kaikki muu olisi kunnossa, mutta se ei toimi. Mutta kun on seurakunta takana ja seurakunta lähettämänä ja seurakunta on todennut sen lähetyskutsun, niin se toimii. Kiitos Jumalalle. Ja tällä tavalla työtä on tehty ja haluan mainita sellaisen tärkeän seikan. Näiden vuosien aikana, niin kuin sanoin, kun menimme Espanjaan, se oli kulta-aikaa, siinä oli valtavasti työtä oli kaikille työtä ja tavallista rakennusmiehestä, rakennusfirman kilpailija, lupasi lisää palkkaa, kun tuli meille työtä, kun oli vuotetta työvoimasta. Ja sitten tuli täydellinen romahdus. Miljoonat ihmiset jäivät ilman mitään tuloja, minkäännäköisiä avustuksia ynnä muuta. Ja mehän ymmärrämme, että harvoin niitä ihmisiä, kun uskoa tulee alkaa, niin harvoin ne tuolta huipulta alkaa tulemaan uskoa. Se on vähän niin kuin muista kukaan suuri Jumalan mies sanoi, että etsi kaupungin, kurjin kaupungin osa ja mene julistamaan sinne evankeliumia. Siellä on tarvetta. Ja sitten, niin kuin eräs mulle sanoi Kokkolassa meilläkin, niin tuli uskoon entisiä kavereita ja ynnä muita ja viina haisi ja tupakka ja hiki rukoushuoneella, niin sanoin, että ei voisi olla nyt aika jo mennä vähän noiden parempien puolen välillä, niin mä sanoin hänelle, että publikaanit ja portot menevät ensiksi ja sitten tulee muut. Kiitos Jumalalle. Ja me ymmärrämme, että tällainen tilanne, niin se synnytti monia vaikeuksia. Ihmisiä tuli uskoon, eikä heillä joitakin katkaistiin sähköt, jollakin ei ollut ruokaa, eräskin veli asuivat sellaisessa kerrostalossa, jossa heillä oli kyllä oma asunto. Kaikki muut asujat oli arabeja ja heiltä sammutettiin koko talosta sähkö. No joku arabit veti, niin kuin tämäkin veliteleisen ihan laillistanut, ne veti suoraan sieltä sähkökaupasta sähköt omaan osakkeensa. Mutta pakkohan siinä jotakin oli tehdä. Mutta näiden vuosien aikana niin olemme monenlaista kehittäneet siinä niin, että voimme auttaa ihmisiä. No, merkillinen asia siellä Paavali galattalaiskirjassa sanotaan, että heille sanottiin, kun lähtivät evankeliumin työhön, ettei unohda köyhiä. Että meidän tulee vaan muistaa köyhiä. No sitten Paavali sanoo, sitä olen pyrkinytkin tekemään. Ja siinä on merkillinen salaisuus, että me pyrimme auttamaan ihmisiä, ei vain hengellisesti, vaan koko ihmisiä.
Se avaa merkillisellä tavalla ihmisten sydämen. Ja sen takia me olemme pitäneet vähän semmoista diakonia tiliä, niin kuin mainitsin näistä kirjoista. Se on semmoinen, että rehellisesti sanoo, että se on meidän semmoinen henkilökohta, että pidämme täysin kirjanpitoa, mutta se ei ole minkään vanhemmistoa auttaa. On kyllä vähän epäraamatullista. Mutta miksi? Sen takia, että meillä ei ole aina mahdollisuutta, kun pitää mitään kokouksia, että annetaanko varoja tai ei. On ihmisiä tilanteita, kyllä eräs veli, jolla oli leukemia, hänelle on rahaa mennä ratkaisemaan tutkimuksia kokeisiin. Meillä pitäisi saada äkkiä rahaa, mutta meillä oli tilimässä mennä annettua hänelle, että hän pääsi siihen tutkimukseen ja hoitoon, jota hän tarvitsi. Mutta me olemme tämän tiedostaneet ja tiedottaneet tämän tilin olemassaolosta seurakunta vanhemmistolle, pidämme vastaanotetusta ja lähetetystä kirjaa ja kaikki on kunnossa. Se käytetään siihen, mihin se on tarkoitettu. Mutta se on yksi. Ensi tunnilla on puhutaan vähän helluntaipäivästä. Ja ajattelin, kun luin tässä siitä ryövätystä miehestä siellä Jerikotien varressa, on kaksi evankeliumin tapaa viedä evankeliumia. Yksi on hengen voimassa ja voitelussa julistaa. Ja toinen on olla laupias samarialainen, ottaa se haavoitettu ihminen ja pitää hänestä huolta, viedä hänen majataloon, pitää loppuun asti huolta niin kauan, että hän kykenee seisomaan omilla jaloillaan. Se on myös lähimmäisen rakkautta. Ja siihen ei tarvitse mitään erikoista armolahjaa. Siihen tarvitsee vain laupiasta sydäntä ja voidakseen auttaa lähimmäistä. Siihen ei tarvita mitään erikoisempaa kutsumusta eikä myöskään armolahjaa. Ja se on ollut meille yksi semmoinen avain monella tavalla. Meillä on joka työpisteessä on kirpputori olemassa. Ja me saamme Suomesta sinne, eräs liikeketju antaa meille sellaista vähän epäkuranttia tavaraa, joka lähetetään sinne ja me myydään sitä kirpputoreilla. Siellä käy paljon arabeja ja erämaalaisia ja me saamme myydä heille halvalla, saamme vähän rahaa ja sitten me saamme evankelioida heille. Halleluja! Kiitos Jumalalle. Se on semmoinen luonnollinen tapa. Espanjalainen on erittäin ennakkoluuloinen ihminen. Aina sanotaan näin, että espanjalainen on avoin ja suomalainen on suljettu. Ja se on määrätyllä tavalla pitää paikkansa, mutta määrätyllä tavalla se ei pidä paikkansa. Monet espanjalaiset, kun ne vieraamme, kun he ovat käyneet täällä, niin ihmettelee, kun he tulevat tänne, heitä kutsutaan jokaiseen kotiin syömään ja saunomaan ja milloin mitäkin. Ja kaikki on avoinna ja sanotaan tervetuloa. Eräs ystävä sanoi, että ne oli juuri kevät ja uusien perunojen aika. Ja tietysti jokainen talo sitten tahto tarjota, mitä on niin kuin se vanha asema, uutuutta ja tyypillistä suomalaista. Niin hän joka talossa söi uusia perunoita ja siltiä. Sitten hän yhden kerran sanoi, että laita Olavi grillille, nahko limaa. Mutta he ihastelevat sitä avoimuutta, että suomalaiset kutsuvat kylässä ja kahvipöytä on mitä kauniimpana. Ei Espanjassa kukaan kutsu sillä tavalla. Sun pitää todella päästä hyväksi ystäväksi ennen kuin he kutsuvat sinun kotiinsa. Ja siellä niin kauan ollaan avoimia, kun sinä olet omalla pihallasi ja hän on omalla pihallaan. Ja siinä sitten annetaan suudelma kummallekin postille ja ollaan hyvää ystävää. Mutta sen pitemmälle on vaikea päästä. Ja sen takia tämä tällainen evankeliumin rinnalla kulkeva murtaa näitä tällaisia muureja, joka avaa ihmisten sydämiä evankeliumille. Kun me käytännöllisellä tavalla autamme köyhiä ja puutteessa olevia ihmisiä. Se on osa evankeliumia. Ja kiitos Jumalalle. Uskon näin, että jos Jumala on työn aloittanut, niin hän antaa sitten kaikki, mitä siihen työhön myöskin tarvitaan. Olkoon sitten hengellistä tai ajallista, vaikka aina kokee, että jotakin tästä puuttuu enemmän pitäisi saada. Mutta Herra tietää, minkä verran itse kukin kestää. Ja nämä on semmoiset tavallaan
päällinen, jolla me olemme työtä tehneet, ja me ymmärrämme, että evankeliumin työ ei koskaan tule valmiiksi. Tärkeintä aina on ollut ja on evankeliumin työntekijä, ei välineen. Internetti on hyvä, radio on hyvä, kirjallisuus on hyvä, mutta kyllä kaikkein tärkein on kuitenkin se ihminen, joka on lähetetty. Se on aina oleellista. Ja sen takia Jumala lähettää miehiä, Jumala lähettää naisia ja sitten voi olla aktiolaisia, voi olla nettityötä ja kirjallisuutta, mutta kyllä oleellisin on aina se ihminen, joka sinne on lähetetty. Hän on se päätekijä, jonka kautta, se kanavan pää, jonka kautta siunaus vuotaa. Ja sen takia koen, että esimerkiksi meidän seurakunnassa, niin kuin sanoin, meitä oli silloin, kun me lähdimme seurakunnassa vähän vajaa 300 ihmistä, mutta meillä ei ole lähettiä. Ja sitä tehtiin haparoimalla. Mutta uskon näin, että määrätyllä tavalla Jumalan sormi oli siinä, että Jumala oli ollut 9 vuotta seurakunnan työntekijänä ja käytännöllisesti seurakunta kasvaminen 9 vuoden aikana. Että Jumala lähetti minuutin, niin siinä oli tämmöisen, joka ajatteli, että ei ikinä mä olen mitään kieltä eikä mitään, että siitä ei ole yhtään mitään minun kohdallani, mutta siinä oli se salaisuus, että kun minä lähdin, lähti koko seurakunta mukaan. Jos olisi ollut joku jostakin ulkopuolelta, hänelle olisi lähetetty rahaa aina kerran kuussa vähän kannatusta ja sillä tavalla. Mutta kun lähti ihminen, jonka kaikki tunsivat, jonka minä tunsin kaikki, niin siinä oli ihan erilainen tuntu, että silloin koko seurakunta lähti siihen 100-prosenttisesti mukaan. 10 aktioita on pidetty ja kaiken näköistä ja ihmiset on kosketettu lähetystyöstä ja voi sanoa, että seurakunta on lähettävä ja lähetystyötä tukeva seurakunta. Ja sen takia olisi arvoa täällä palautuneen ja mistä olettekin, että jos Jumala antaa semmoisen arvon, että teidän keskuudesta Jumala nostaisi vaikka hänet tästä, sinun. Vaikka Jumala ottaisi ja lähettää, että koko seurakunta lähtee. Meidän pastori lähti, lampaan lähtee perään. Kiitos Jumalalle. Kaikki on mahdollista. Ja se on tosi oleellinen asia, että ihmiset syttyvät ja seurakunta syttyy evankeliumin työlle, koska se on se tärkein asia. Kaikessa on evankeliumi, jonka Jumala katsoo. Kiitos Jumala. No niin, tällaisia ajatuksia näin vähän oman kokemuksen kautta tästä lähetystyöstä ja niin kuin mainitsin, niin kiitos Jumalalle siitä, että meidän tyttäremme on siellä, se ei ole meidän ehdotuksemme. Minun jälkeeni Torreviehon työhön tuli John Carsen. Eräänä päivänä hän käveli siellä Pilarilla Oraradan katuja ja kyseli, että mikä on avain tähän työhön. Ja Jumala sanoi hänelle lapsityö. Hän tiesi, että meidän tyttäremme tekee lapsityötä Kokkolan baptistiseurakunnassa ja pyysi minua kysymään, että voisiko seurakunta lähettää meidän lapsityöntekijämme Outin sinne lapsityöhön. Esitin sen vanhemmistolle ja se esitettiin vanhemmistolle ja rukoiltiin, että se oli Outille itselleen hämmästynyt, mutta sitten siinä tuli vahvistus. Ja niin Herra lähetti sitten Outin sinne lähetystyöhön. Ja vanhemmisto siunasi ja oli työn takana. Ja niin kuin sanoin, sitä on 5 vuotta tehty ja monessa eri päivä. Tänä aamuna heillä oli aivan 6 työvuoto, jonka he nyt aloittivat semmoinen mammapiiri, johon kutsutaan äitiä ja pieniä lapsia. Kiitos Jumalalle. Outi ja Timo 10 vuotta sitten lääkäri sanoi, että he eivät voi koskaan saa pientä lasta. Eivät voi saada oman lastaan, mutta nyt heillä on semmoinen 11 kuukauden ikäinen Sofia tyttö. No, mutta mukava nähdä, kun se menee siellä, että arabipoikien sylistä syliin ja arabipojan pussaa ja sitä. Ja sillä tytöllä ei ole kyllä roturajoja. Se on se lapset avaa ihmisten sydämen. No niin, kiitos Jumalalle tällaisia. En
tiedä vastaako tämä, onko tämä ihan oikein lähetyskokous, mutta jotakin kuitenkin siitä myös niin kuin paras on puhua siitä, mitä on itse kokenut. Joo. Kiitos Jumala. Noustaanko ylös vielä tässä rukoillaan ja siunataan toinen toisiamme ja pyydetään, että Herra saa valita teidänkin keskuudestanne lähtiöitä ja lähettäjiä. Kiitos Jeesus, että saamme olla tässä ohjaajaa. Herra, todella vaiheutuvat maalimme leikattavaksi. Me rukoilemme Isän Jeesuksen nimessä, että täällä alapuolella paikkakunnalla saataisiin leikata elämä Jumala. Ei vain kylmää, vaan myös leikata. Mutta myös kaikkialla maailmassa. Ja rukoilemme siunaa Mikaasi ja Milla Särkkää siellä Jeesus. Ja siunaa siellä täällä Torrevirhassa, Ilanella, Rannassa, Sanhamielessä ja kaikkialla, missä julistetaan kadotetuille ihmisille, joille ei ole mitään tulevaisuutta, jollei ei ole Jeesusta. Ja sen takia me rukoilemme, Herra, avaa pyhän henkesi kautta meidän sydämille ne uudelleen, että mistä on kysymys iankaikkisuudesta, iankaikkisesta pelastuksesta, kadotuksesta, jonka ei ole mitään muuta vastausta kuin Golgatan risti, jolla Jumalan poika kuoli, vuodatti verensä kaikkien sukupolvien puolesta. Kiitos, että saamme rukoilla, Herra, että pyhä henki uudelleen herättelee meidät ja antaa meille näkyä tästä ytimestä Jeesuksen nimessä ja olemaan kanssamme. Aamen. Aamen.